hyvää päivää ja tervetuloa Miisan sisustuskorneriin! Te pääsette lähes joka videolla näkemään tätä mun kämppää, mutta tänään me syvennytään kämpän yksityiskohtiin vähän tarkemmin. Mennään! Aloitetaan kierros täältä makuuhuone kautta toimistosta ja tarkemmin mun uudesta järjestyksestä, nimittäin mä vaihdoin pöydän paikkaa ja samalla innostuin vähän sisustamaan sitä, ja tällä hetkellä mä oon erittäin innostunut semmoista sisustuksesta, että kaikki ylimääräiset kamat on viety pöydältä pois tai niin kuin kaikilta tasoilta pois, että ne on jossain piilossa. Yksinkertaisuus kunniaan, less is more tyyppisesti. Mä pistin noin mun hipsterivalot tonne seinälle ja vaan niin kuin puhdistin pöydän kaikesta roinasta. Tuolla on toi mun This Week-taulu, jotta pysyy niinku kärryillä, että mitä viikolla tapahtuu. Ja sitten tänne Ted Baker-laatikkoon mä piilotin mun noin ulkoiset kovalevyt. Ja sitten nämä studiovalot tolleen kivasti kehystää. Ja nyt kun ollaan valmiiksi jo tässä huoneessa, niin hipsteri-offisen jälkeen voidaankin kääntyä tänne makuuhuoneen puolelle. Ja oikeasti tämä seinä, tai siis nämä ikkunat, on mun yksi lempikohta tässä mun asunnossa. Sen takia, että jotenkin kun ne on tollei tossa kulmassa, ja sieltä tulee ihan sairaasti valoa aina. Ja sit mä tykkään pitää sänkyä just tässä nurkauksessa, koska kun mä herään, niin mä näen heti, että minkälainen ilma on. Ja sieltä tulee aina valoa, ja tää on oikeesti, tää on niin kiva kohta. Seuraavana matkamme jatkuukin tänne. Täällä on siis tämmönen Ikean kaapisto, koska mä tarvin lisää tilaa mun astioille. Eli tää on aivan täynnä kaikkia lautasia, kuppeja sun muuta. Mutta tän tason päällisen mä oikeastaan niin kun uudistin, nimittäin tässä oli lampua ja tässä oli hedelmäkorja sun muuta. Mutta mä toin vessasta tän mun prinsessapeilin, filmitähtipeilin, mikäli onkaan, kerro kuvastin. Koska vessassa tää jäi aivan käyttämättömäksi. Mä en ikinä edes laittanut näitä lampuja päälle, mutta kun se on ollut tässä, niin mä oon tosi usein pitänyt sitä niin kuin ihan silleen valaisimena. Ja musta se on tosi kivan näköinen. Ja tän kanssa täydellisesti sopii tää kynttilän jalka, jonka mä pöllin keurulta. Löytyi meidän varastossa aivan niin kuin käyttämättömänä. Ja mun mielestä se sopii tähän erittäin hyvin. Tää on tämmönen kuninkaallinen pöytätaso. No sitten nyt kun tänne asti päästiin, niin tietysti yhtenä mun lempikohtana mun talossa, tai siis mun kodissa, on The Instagram Wall. Ja siitä mä en oikeesti varmaan ikinä luovu. Jos mä luovun, niin sanokaa mulle, että don't do it. Ja kuvat siis tilasin iFollowerista silloin vuosi sitten, kun muutin tänne. Ja ne on edelleen niillä samoilla teipeillä kiinni. Joo, mä tiedän, että mun pitäisi tehdä asialle jotain. Mun iskä ehdotti, että mun pitäisi ostaa valkoiset niin kuin kehykset ja tehdä tavallaan niin kuin taulut aina per niin kuin yhdestä isosta neliöstä. Mut mä en ole vielä saanut aikaiseksi tehtyä mitään. Ja mä tykkään tästä ratkaisusta, miten ne nyt on. Ja tällä mennään. Seuraavana voidaankin mennä tänne mun olohuoneeseen. Matka on erittäin pitkä. Matka keittiöstä olohuoneeseen on noin metrin. Mutta ei anneta sen haitata. Mun pikkusohvastahan tuli siis divaani, kun mä ostin tän rahin tähän, josta saa myös levitettyä vuodesohvan, jos tulee vieraita. Niin oikeesti tää on musta niin söpö, kun tossa voi pitää jalkoja, tohon voi laittaa niin kun aamupalaa, jos mä syön sohvalla, että se on vähän niin kuin samalla sohvapöytä. Ja tietysti pikku telkkari löytyy täältä. Ja tää on oikeesti varmaan yksi mun lempikohdista koko mun kämpässä, koska tässä mä vietän niin paljon aikaa. Mä katon aamu-TVtä aamuisin, mä katon Netflixiä, mä syön tässä iltapalat, aamupalat, kaikki palat. Ja sitten täältä sohvan takaa löytyykin tällainen juttu. Ja se on mun lehti- ja kirjateline. Ja tosi moni teistä on kysynyt, että mistä ihmeestä sä oot hommannut ton? Niin se on keurulaisesta huonekaluliikkeestä nimeltä Musakka. Seuraavaksi mennään Lahnalaguuniin, eli parvekkeelle. Ja te ette oikeesti usko, miten paljon mä ootan, että kesä tulee, tai ees kevät. Että kelit lämpenee ja mä pääsen taas lahnailemaan näille säkkituoleille. Seuraavana me mennään vessaan. Täältä erityisesti tää mun meikkitaso on mun lemppari. Mä tykkään, että täällä on tämmönen vähän niinku moderni sisustus täällä vessassa. Että täällä on tämmöset hotellimaiset vessanvetonapit sun muut. Mutta koska mulla on sen verran näitä tämmösiä meikkiputeleita sun muita, niin oikeesti täällä tarvii tilaa ja onneksi sitä tilaa on. Ja tää taso on erityisen kiva siitä, että tähän saa laitettua kaikki meikit.
ja sudit sun muut. Ja mä ostin Ikeasta näitä tötteröitä, mihin saa kivasti järjesteltyä kaikki meikit, aurinkopuuteria ja puuteria ja jotain huulipunnia. Täältä löytyy kaikki meikkisudit ja sitten täältä isosta tonkasta löytyy semmoset isommat paletit, eli korostus ja varjostus ja luomiväripaletit. Mutta tässä oli mun kämpästä Bits and Pieces ja toivottavasti tykkäsitte videosta. Kertokaa, mikä teidän lempparikohta oli. Ja kertokaa myös, että haluaisitteko te nähdä muita sisustukseen liittyviä videoita. Mut kiitos, että katsoitte ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!